olen aina oikeastaan salaisesti silloin nuorempana halunnut yrittäjäksi ja olen tyytyväinen, että sitten sain tämän haaveeni toteutettua. Tämä on yksinäistä työtä. Toisten kollegojen näkeminen on niin kuin aivan älyttömän tärkeää. Se, että kun sä verkostoidut muiden kanssa, niin ei meidän tarvitsisi kaikkien tehdä niitä samoja virheitä. Että jos joku on keksinyt jotakin tai ideoinut jotakin, niin sitten saataisiin jaettua niitä hyviä juttuja ja sitten niitä huonoja juttuja. Tee näin, mutta älä tee näin. MTK tekee mielestäni erittäin tärkeää työtä kauhean monella eri alueella. Ja se on semmoinen järjestö, että se on olemassa, niin minä pystyn keskittymään minun työhöni, koska mä olen ulkoistanut tämän markkinoinnin, edunvalvonnan ja kaikista tällaisista asioista huolehtimisen MTK:lle. Ensimmäisenä tulee mieleen lakitoimistopalvelu. Ollaan sitten jätetty tämmöisiä testamenttia ja perunkirja-avustusta. Ja ne on sellaisia asioita, että niiden kanssa ei päivittäin ole tekemisissä. Ja jos mä ilman tätä asianajotoimiston apua tekisin sitä itse, niin mulla menisi siihen valtavasti aikaisin, kun mä varmaan tekisin jonkun virheen. Ja mä oon saanut sieltä hyvää palvelua edullisesti. Ja sitten tietenkin MTK:lla on paljon koulutuksia ja tapahtumia. MTK tuo mulle sellaista turvaa sen tulevaisuuden suhteen, että ne valvoo siellä koko ajan sitä. Että kun me ollaan kuitenkin niin yrittäjiä, että meidän pitää luottaa toisiin yrittäjiin meihin itseemme. Ja silloin se on MTK. Ei ole muita. Siihen omaan hyvinvointiin satsaaminen, koska se yrittäjä on se kaikista tärkein lenkki, niin silloin sitä pitää myöskin itseänsä arvostaa ja levätä ja nauttia elämästään.